Joo, on siis 5/5. Tervetuloa valmiskahvi opetusvideon pariin ja ihan ekaksi otat kahvinkeittimen. Sä isket sinne vähän vettä. Noin. Ja sitten laitetaan 100 asteelle vesi kiehumaan. Laitatteko siihen? Sinua on kuumia. No niin, sitten kun on vesi keittynyt, niin avataan kahvi. Niin me saadaan auki noin. Laitetaan ihan reilusti tätä jauhetta tänne pohjalle. Noin. Noin ja noin. Sitten otamme kahvinkeittimen, ei vaan vedenkeittimen. Iskemme tänne vettä. Noin. Jätetään vähän maitovaraa. Noin. Ja noin. Ja sitten ei ollut vielä suinkaan valmiita, vaan menemme tänne jääkaapille. Sitten otamme tykävän otteen ja tosta noin. Noin. Tää vaatii harjoitusta tää maitopurkkien avaaminen. Sitten isketään sinne ihan tollain. Kunnon Jonne kahvit. Noin. Ja se on sitten aika lailla siinä, että näin valmistellaan pikakahvi. 5/5. Joo, on siis 5/5. 5/5. Ei oo kahvia. Voi juma.